No niin. Siis mä en tiedä paljon tästä pelistä, mutta mä luin tämän takaboksin, niin vittu fiilikset on ihan hypes. Hypes. Okay, pal, here's the setup. You wake up on the floor and you don't know who you are. Sä et tiedä, kuka sä vaan heräät. Or how you got there. You're searching through a seedy Chicago casino, decorated with one same what familiar but very dead body. Sieltä löytyy kuollut body. Ja sä et muista, kuka sä oot. You gotta find out who you are and who is this guy in a hurry. Otherwise, the cops are gonna beg you for murder one. Deja vu, in this case, what you don't know can kill you. Boom! Vittu! Ihan älytön juoni. Deja vitun vu, ensi kerralla. Todennäköisesti. Ihan älytön juoni. Pörkeles! Mä olin ihan hypeissä, kun mä luin tämän. In this case, what you don't know can kill you. Ei siinä mitään. Mut hei, Prince Valiant meni läpi. Te ette näe enää kuvaa, mutta itse näen sen vielä tuossa television äärellä pyörimässä. Se meni läpi ja varmaankin ehkä tullaan jatkaa. Siis mun piti säilytellä tätä peliä, koska Shatterhandin Shadowgate meni läpi vähän aikaa sitten. Mut kyllä se on pakko ehkä tarttua tähän näin. Varsinkin kun tuokin peli meni pois alta, niin Deja Vuulla jatketaan sitten ensi kerralla, ellei sitten Lolo kolmosta. Se vähän riippuu roikkuu, mitä asiat menee. Mut hei, kiitoksia oikein paljon katsomisesta ja oikein hyvää sunnuntai, siis tiistai-ilon jatkoa, missä vitun päivässä mä eläänkään, mä en itse edes tiedä. Mut joo, oikein helvetin hyvää tiistaita, taas menin sanoa sunnuntaita. Tiistai teille kaikille, tämä päivä tunnettiin Better Call Saul -päivänä, mutta koska ykköskausi on jo pulkassa, niin en niin sano, että hyvää Better Call Saul -päivää teille kaikille. Mutta nähdään taas ensi kerralla todennäköisesti, mitä suurimmalla todennäköisyydellä, lykätään käyntiin Bon Voyage-niminen videopeli Nintendo Entertainment Systemille. Minun nimeni on se NES Punk, eli Retku, ja tämä tässä on Flat Erik, eli Fluffy in the House. Tämä tässä on The Ohjain, ja me nähdään toisemme taas ensi kerralla striimiparissa. Se on oikein hyvät illanjatkot teille kaikille, ja pus o huggarnas, mikä ikinä toi halaus onkaan ruotsiksi. Pus o kram, olisiko niin? Pus o Instagram. Bop!